Ihan tiistää aamu ja aloitetaanpas aamu sitten perkolaattorikahveilla. Perkolaattorikahveilla, sanoi musta murjaani, tämä hurja elukka ja gangsteri koirien. Mikäs se sieltä tuli? Niin. Sinut on hyväksytty koulutukseen. Tuo pitää kanssa ikkusta, niin tuolla ykkösenä niin on harvoin muuta nimme kuin Niilo, että en oo ikinä. Kyllä on nyt on laannut videoita editen koko YouTubeen uralla, että tähän tahtiin ei ole kyllä ennen tullut videota. Ei edes alussa ole tullut tätä tahtia. Että kyllä alussakin joskus tullut monttakin videota päivä, mutta niin jatkuvata tahtia, niin ei ole tämmöistä tahtia ennen tullut. Että siellä 126, nyt niin 30 päivän sisään. Siinä on aika monen mieltä. Hiljaa perkelee. Joo, ja elikkä sehän on silloin 16. päivä ensi kuuta alkaa sitten se koulutushomma. Työharjoittelu ja mitä kaikkea paskaa siinä kuuluukin. Siinäpä sitä sitten lähettä ja mitähän on kyselty, että miten se niinku vaikuttaa siihen videoiden tekoon, niin kyllähän se jotain niin vaikuttaa ainakin sillä tavalla, että aamusta ei tule videota. Että niitä ei nyt päivän aikana putkahtele ennen. Sitten painottuu todennäköisesti iltaan ne videot, että kyllä minä varmaan ihan kameratapia mukaan, mutta eihän siellä nyt pysty kuvailemaan samalla lailla ja eikä pysty sitten tekemään niitä videoita siellä, että ja sitten monesti menee sitten todennäköisesti, niin minähän menee sitten koulutukseen ja sitten kun varjokyvaharjoittelulta mikä tahansa aukka, niin sen jälkeen menee salille ja sitten tulee kotiin, että se päivä koostuu sitten tosi ihan eri lailla, että ne on iltapainotteisia ne videot. Ja milloin jaksaa sitten illalla tehdä ja milloin ei ja jaksaako ja mutta ei ne lopu videot missään nimessä, mutta ei niitä tällä tahilla kyllä pysty tulemaan. Mutta ei mitään, näihin kuviin en tule.